testissä olisi siis Glock 17L Marui Hop Up ja sit KVC Taurus 247 modeli. No niin, testaillaan niitä nyt vähän. Ekaksi tällainen perus Glocki, kaikkien suosima. Kaikki tykkää. Testi ammuntaa. Pistetään pari kuulaa sisään, 24 kudin lipas, se on hyvä asia. Sitten jousi toiminen tässä lähtee. Ei oikein lähe. Mitä sanot? Sanotaan, että 3/5. Huono kamaa tää on kyllä. Siihen vaan. Sitten tässä olisi tällainen Taurus VTI. Tästä näin ja tulet sisään. KVC CO2 tällainen herkku. Lähtee 125, 15 kudin lipas. Hyvin menee. Tällaista laatukamaa. Kannattaa ostaa. Kunnon ase. Niin, ei maksa paljon. Ostakaa Pro Airsoftista tai jostain muusta. No, täytys nyt. No niin, sitten tästä asiaa. Nyt katsotaan, kuin näpsäkästi lähtee. No niin, sanotaanko aika laadukas vempele 5/5. Ja näihin tunnelmiin. Niin.